Tervetuloa Koirat metsällä -ohjelmasarjan pariin. Ohjelmasarjassa esittelemme erilaisia Suomessa metsästykseen käytettäviä koirarotuja. Toki muitakin rotuja voi käyttää metsästyksessä, mutta esittelemme niitä rotuja, mitkä ovat hyvin suosittuja ja joiden kanssa toimii paljon harrastajia. Pystykorvarotuja käytetään monipuolisesti erilaisissa työtehtävissä. Tässä jaksossa me tutustutaan Suomen pystykorvaan ja Pohjan pystykorvaan metsästyskoirin. Eli tämä koira on vuosi 2 kuukautta iältä ja nimi on Martta. Ja tämä on hyvinkin avoin ja ristaverinen nuori pystykorvanaari. Sen 2-3 seuraavaa vuotta kertoo sitten sen, että mikä siitä lopullisesti tuli. Joo, Pekko on tässä 5,5-vuotias uroskoira ja nimikin sanoo jo aika paljon, että Pekko on oman tien kulkija ja touhua omiaan ja tekee mitä haluaa, muut tekee mitä osaa. Pekko on siitä kovaluontainen koira, että muuten ihan mukava metsästyskoira. No tässä on Soidinsalon hurmuri ja hurmuri on luonteeltaan tällainen kaikkien kaveri voisi sanoa, että niin se kyllä tulee toimeen kaikkien kanssa. Ja mutta varsinainen luonne on tullut sitten tuolla mettässä, että se on kyllä aika meniä siellä. Minkälainen se metsästystilanne on Suomen pystykorvan kanssa? No Suomen pystykorvan kanssa yleensä taikka lähdetään metsään, pyritään liikkumaan olosuhteiden mukaan ja tietenkin tuulen mukaan, mielellään vastatuuleen, jolloin koira pystyy käyttämään hajuaistia. Ja koiran tehtävä olisi hakea noin 200-400 metrin sisältä edestä sivulta. Ja kun löytää riistaa, niin haukulla ilmoittaa metsästäjälle, että täällä, ja kutsuu metsästäjän luokseen. Ja sitten se on siitä eteenpäin, sitten jos se muutama minuutti on sitä haukkua kestänyt, niin todennäköisesti saattaa istua sille vähän pitempään. Et se on sitten metsästäjä tuurista ja taidosta kiinni, tuleeko saalista. Että siinä se niin kuin kokonaisuudessa on. Mitä kaikkea riistaa pystykorvalla metsästetään? No Pohjan pystykorvahan käytetään niin kanalintumetsästyksessä ja sitten on ihan hyviä saavutuksia tullut hirven pyynnissä ja noissa hirvenhakukokeissa, että se on ne pääasialliset tarkoitukset ja jopa sitten on kaatoja tullut karhullekin, että minunkin omat koirat on haukkunut karhua, että ihan sillä tavalla luonteeltaan suhkat kovia loppujen lopuksi sitten, kun tulee se tilanne, että täytyy ottaa haasteita vastaan, niin sitä kyllä löytyy sitten, että ihan sillä tavalla mukavasti toimii kaikella riistalla. Sitten tiedän, että on hyviä pienpetokoiriakin, että on ihan voidaan pelkästään käyttää siihen, että supihommissa ja sitten nähdä metsästyksessä. Onko näiden pystykorvien siihen metsästykseen kouluttamisessa jotain erityispiirteitä? Joo, varmaan tärkeintä tämän nuoren koiran ja pentukoiran kanssa kouluttamisessa olisi se, että ruvetaan käyttämään sitä hyvin aikaisessa vaiheessa metsässä. Ja pieniä lenkkiä alkuun. Ja sitten tietenkin ristakontakteja. Ja sitten hyvin tärkeää näille nuorille koirille olisi se, että ammutaan semmoiseen merkintää, että koira merkkaa sen linnun oikein. Eli koira on tietoinen linnusta. Ja siinä se monelle saattaa tulla se ongelma eteen, että jos menee ampuu huonosti merkattuun tai muuhun, niin koira on aika hyvä oppimaan sen, että tässä voi haukkua, aluehaukkua ja metsästäjä kattelee linnua.
Ja jos se merkkaa 2-30 metriäkin sivuun, niin näissä metissä niin sitä lintua ei löyä. Ja silloin kun se on lennossa, niin se on tavallaan, että silloin kun metästetään perinteisesti, niin se peli on menetetty. Kuinka kaukana se haukku tapahtuu metsästäjästä? Onko siinä joku? No, se riippuu vuodenajasta, koirasta, maastosta, mutta pääsääntöisesti haukku alkaa jostain 150 metriä siitä ylälepäin. Koska jos lintu on tietoinen metsämiehistä ja koira kun löytää ja haukahtaa muutaman haukun, niin yleensä se tarkoittaa sitä, että lintu pakenee, hyppää siivilleen ja menee menoja. Eli parhaimmillaan se klassinen mielikuva, että koira haukkuu siinä puun alla. Kyllä, ylöspäin juuri katsoen näin. Juuri siihen puuhun, niin se on se paras. Joo, se on, ja siihen pyritään, että koiran kuulus, ja silloin kun koira toimii oikein ja olosuhteet on hyvät, niin koira kyllä kuonollaan suurin piirtein osoittaa ja osoittaakin sen paikan, missä lintu istuu. Ja sitten semmoinen hyvin tärkeä seikka on näissä. Tavallaan ainahan ei voi tulla sitä onnistumista siinä ensimmäisellä, niin että kun lintu saattaa karkottua siitä joko ihan omia aikojaan taikka sitten huomioi sen metsästäjän siinä, niin lähtee lentoon, niin hyvä koira seuraa ja pyrkii saamaan siitä samasta linnusta uusinta haukun. Eli silloin koira käyttää hyvin vainua ja jopa tuommoiset 200-300-400 metrin seuraamisetkin, niin hyvä, että koirilta onnistuu. Ja sitten se tilanne ehkä aika useasti paranee siitä, että jos koira saa samasta linnusta uuden haukun, niin se lintu rauhoittuu ja siinä on mahdollisuus sitten toiseen onnistumiseen sitten. Pystykorvat kaiken kaikkiaan, niin kuinka terveitä koiria ne on? Nykypäivänä hyvinkin terveitä. Et ei oikein semmoista enää mitään semmoisia mörköjä tajua olla. Että se vaatii koiralta hyvän terveyden, koska maasto-olosuhteet on monesti on semmoisia, että siellä joutuu raajat koetukselle ja muuta. Että ei nykypäivänä enää ole tietenkin joitakin poikkeuksia, mutta terve rotuna yleisesti ottaen. Suomen pystykorvat, Pohjan pystykorvat on mahtavia, varsin terveitä suomalaisia koirarotuja, käyttökoirarotuja, aivan ihania mun näkökulmasta. Mutta kyllähän niilläkin on tyyppivikassa ja kyllä mä voisin sanoa, että Suomen pystykorvalla niin epilepsia on hämmästyttävän yleinen ja siinäkin tiettyt suvut ehkä edustettuna enempi. Ja sitten patelaluksaatiot, niitä oli enempi aikaisemmin, mutta nykyään ehkä pikkasen vähempi, mutta kyllä niitä silloin tällöin aina löytyy. Eli polvilumpion sijoitaanmeno johtuen siitä, että ne polven kulmaukset ei ole ihan oikeat ja rakenne polvea ympäröivien luiden rakenne ei ole oikea. Mitä te itse siinä koira-arjessa teette sellaista, että teidän koirat pysyy terveenä? No, ensinnäkin se, että ruokavalio ja ruoka on sitten koiralle sopivaa ja seurataan sen yleiskuntoa ja terveyttä ja liikutetaan sitä sopivasti ja saadaan se yleisfyysinen kunto pysymään niin kuin hyvänä. Ja yleensä, kun se on aika lailla perheenjäsen, niin sitä seurataan aika tiiviisti, että miltä se koiran kunto ja tunto näyttää, että se on tänä päivänä sitä, että se on aika lailla tiivis siinä perheyhteisössä, että samalla tavalla kuin muutkin perheenjäsenet, mitä sen kanssa niin kuin tehdään ja työskennellään. Joo, aivan sama juttu, paljon liikuntaa ja sitten ravinnosta sen verran, että mä syötän 3-4 päivänä viikossa raakaa lihaa koiralle. Että se, kun suolisto oppii siihen, niin mä luulen, että sitten se saa ravintoaineita, mitä nyt luonnonelukkakin söisi. Eli metsästyskaudella niin tosi tärkeää on se energian lisääminen siihen ruokavalioon, koska koira tekee paljon töitä silloin. Ja energian lähteenä koirilla on rasva ihan ehdoton. Että koiran lihakset on tehty käyttää rasvaa energian lähteenä. Joten rasvan lisäys siihen ruokavalioon olisi hyvä tehdä.
Ja jännittävänä tuloksena tämmöisillä linnustavilla koirilla on huomattu, että jos siitä rasvasta yli puolet on tyydyttyneitä rasvahappoja, niin silloin niiden hajuaisti paranee, ne löytää paremmin niitä lintuja, sen lisäksi ne jaksaa paremmin ja yleisesti ottaen ne suoriutuu paremmin siitä tehtävästänsä. No niin, meillä oli tuossa 73 metrin päässä mehto, musta mehto haukussa ja kuten tällä tuulisilta keliltä nyt osaisi odottaakin, niin se ei siinä kovin kauan vannennut, mutta koira löytyi sen puusta ja nuorelle koiralle ihan hyvä suoritus ja mehto piti enkissä. Näillä mennään. Nämä on hienoja rotuja myöskin historialtaan ja taustoiltaan ja tietenkin Suomen pystykorva on vielä meidän kansalliskoirakin. Niin mitä te kertoisitte näiden rotujen historiasta? No, nämähän on tosiaan tullut joskus suomalaisten mukana tänne ja nyt viimeinen 100 vuotta sitten tämä on Suomen pystykorva jalostettu. Nyt tähän muotoon, mikä se tällä hetkellä on, pienriistakoirana. Nykyisin hirvikoirana ja pienpetokoirana ja myös seurakoirana, että näillä Suomen pystykorvilla saattaa olla pikkusen semmoinen vanhan maineen vanki, että varauksellisia, räkyttäviä, jopa vihaisia ja niitä ei tosiaan tänä päivänä enää ole. No, kolmen päivän aikana on hurmuri käynyt ja joka päivä on ollut sama tulos, että eri SA ja sitten kehästä pihalle, mutta ne on mennyt aivan hyvin silleen, että kehityskelpoinen kaveri on. Tietysti nämä on aika ressaavia tilanteita nämä näyttelyt, varsinkin tällä lähes isoshallista lähelle maalaaskoiralle. Mutta hyvin on mennyt. Mikä on parasta pystykorvan kanssa metsästämisessä? Että hyvä pitkä lintuhaukku ja siitä joko sitten pudotus tai karkotus, riippuen nyt siitä tilanteesta, ollaanko metsällä vai kokeessa. Ja jos se vielä sattuu olemaan mustametso, niin pikinokka ja mustamehto, ne sopii aika hyvin yhteen. Joo, kyllähän se on sillä tavalla, kun metsässä ollaan ja siellä samoillaan ja sitten yksi, kaksi revähtää hieno haukku, niin se pannee sydämen tykyttämään ja veret kiertämään.